Varo tätä symbolia. Tämä on tuhon symboli. Vasemman käden polku, niin kuin on tämäkin. Pentagrammi. Molemmat ovat vasemman käden polkuja. Kaikin tavoin pysy erossa näistä. Sillä vasemman käden polut johtavat helvettiin ihmisen. Ja vasemman käden polut, ne myös hiljalleen tappavat. Kuin tupakki tai alkoholi, sinun kannattaa pysyä irti tällaisista kaikin mahdollisin tavoin. Sinä et halua kuolla. Sinä et halua joutua helvettiin. Vaan sinä haluat pelastautua aidosti, jos näin on. Jos näin on. Toivon, että näin on. Jos näin on. Toivon, että näin on. Toivon, että näin on. Toivon, että näin on. Älä ole syntinen. Älä ole vääräuskoinen. Pelastaudu. Jätä maalliset mammonat, jätä maalliset elämäsi taaksesi. Taivaan tie odottaa. Jeesus odottaa, että aidosti käännyt oikealle kristinuskon tielle, eli tuhoat syntisi. Tuhoat syntisi, aidosti tuhoat syntisi. Unohdat tämän maallisen maailman ja ruppeet ajattelemaan taivasta, Edeniä. Kunhan, jos ajattelet Edeniä, niin ajattelet sitä kristitysti. Ajattelet sitä kristitysti. Pyhä paikka korkeuksissa, jossa vain Jumala hallitsee, eikä kukaan muu. Yksi ainoa Jumala. Se on ainoa tie. Se on ainoa tie. Raamattu. Lue Raamattu alusta loppuun. Eli sinun todella täytyy tuhota syntisi. Tuo syntisi. Ja ota kristin uskon risti ja seuraa Jeesusta. Kanna ristiä. Oikeasti kanna ristiä. Eli se tarkoittaa sitä, että sä menet kadun kulmaan tai nettiin ja sanot aitoa Raamatun tekstiä, et mitään lahkon höpötystä, et mitään vääräuskoista, mitä nykypäivän kirkot, monet kirkot, eivät kaikki kirkot, monet kirkot opettavat. Kyllä on niitäkin kirkkoja, jotka varoittavat synnistä. Mutta sitten on niitä kirkkoja, jotka sanovat ainoastaan taivaasta puhuvat. Ainoastaan taivaasta puhuvat ja ainoastaan Jeesuksen pelastuksesta. Heidän pitäisi myös puhua synninvaaroista. Myös synninvaaroista pitäisi puhua.